Tervehdys. Antero Hynynen, Suomen kokeneen tainyrkkeilijä. Muay Thai. Nyt tämän koronavirustilanteen takia niin olen päättänyt, että julkaistaan mun ja Niinan yhdessä tekemät perustekniikka-videot, mitä meillä on vielä materiaalia jäljellä käsittelemättä. Eli aiheena otteluasennossa liikkuminen ja askel askelet käydään erinäköisiä siihen liittyviä tekijöitä. Ihan perustekniikkaa ja pala palalta käydään siihen harjoitteita ja mitkä asiat tulee ottaa huomioon, että pystyy liikkumaan hyvin ja hallitusti ja sitten hallitsemaan sitä etäisyyttä ja ottelutilanteita kulmia vastustajan nähden. Elikkä tulossa seuraavaksi otteluasennossa liikkumisesta perustekniikka-video.